Moi! Mä soitin ja tilasin kimpun. Joo, se on valmiina. Onks tää sellainen kuin ajattelit? Joo, toi on tosi Mä ihana. laitan tälle vähän kosteutta. Onko sulla pitkä matka? Ei oo pitkä matka. Mä laitan tälle hyvin kosteutta, niin se on säilyy turvallisesti perille saakka eikä palellu. Joo. Sittenhän multa löytyy täältä ihan aitoja vanhoja hesareita, mihin pakanattaa. Miten sulla on noita vielä? Mä oon saanut näitä asiakkailta. Aa. Ihan niin. Noin. Ja se on suitsait kukkapaketissa eikä varmasti palellu. Ja nyt jos joudut olemaan pitkään tämän kanssa ulkona, niin anna olla tämä paketti hetken aikaa sisällä niin, että sitä ei avata, niin se lämpötila tasaantuu. Okei. Hei tässä näin. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos, moi.